Let's go. Yay. I go there. Miks sun paska on kadonnut? Me ei oo vessaa. No niin, nyt on Hordan Pascal serveri 1.5, niin täällä nyt mä mun ärsyttävimmät skeletronit meidän kippuun. Miks mun pom seisoo tuolla? Järvis. Mä yritän päästä pois. Alkaako? Joo, kuva koko ajan. Missä on meidän talon ovi? No täällä. Ei meillä ovi. Tässä. Joo, sori, mä en tota juttelin. Täällä. Kuka tarvittaa ovi? Siirrytäänkö me chesteihin sisällä? Me tarvitaan vähän enemmän kuin yksi chesti. Oe! Sitten pitää lähteä myös kaivamaan kaikkia. Onko sulla jo ironia, niin, että saisi tehtyä hyvin pikakseen? No, mun täytyy pistää vielä frapsia. Okei, mä voin lähteä kaivamaan. Mistä me tämän kaivaa? Luolista. Let's go. Mä teen kurpitsatarhaa. Kertokaa missä on palaa. Mitä? Paitsi että Vatteri käski mun eilen vaan katsoa meidän tauluun. Koko ajan. Miks? En mä tiedä. Kysyin siltä mitä mä teen. Mun frapsi ei suostu toimii. Mie sanoo. Jotain, että jonkun lataus epäonnistui, mä pyritän uudestaan. Mä pistin sit toi pari iron hakkaa. Ei epäonnistu! Mä no pistin niin, pari iron hakkuu tonne. Nyt se toimii. Mulla on nyt iron. Kuka tahtoi yhden ironin? Miten mä saatan kuvauksen takaisin päälle? Oliks sä fysi? Juu. Yes, nyt rautahakkuja. Kuva. Päästään. Minulla on yksi ironi. Se on arkussa. Mä otan kengät. Mulla on ironiset kengät. Ota housut, alusia ja miekkaa. Sä otat miekan. Joo, mä otan miekan. Entäs toi kypärä, kenen se on? Varmaan sitten Extulan. Jee. Antakaa mulle se. Mä istutan meille johonkin noihin me... kurpitsat. Minulla on vain kypärä. Vitsi mä oon tyhmän näköinen, kun mulla on nää housut. No, joo, mä menen vaikka kaivaa tai jotain. Minä menen kaivaa, et sinä. Okei, no, mitä mä teen? Tuolla skeleto on. Oh, creeperi! Hymyile hienosti! Haeks mä puuta? Haeks mä... LOL! Ruokaa? Haeks mä mitään? Creeperi! Hymyile! Ai! Miks kaikki hymyilää? Vähän ärsyttävä tää skeletoni, älä ammu noin nopeesti. Räjähti! No hienoa. Ai. Aivos, jee, mennään kaipaan. Skeletoni toin peppu. Jee, minä... Allu, me tappaa toi skeleton tuol vedes. No mä yritän. Sä tulet kuolemaan mua. Niin tunki, missä se on? Tuolla vedessä, tuolla. Sä et pääse sen luo, sä uit niin hitaasti, että se ehtii ampuu. Rapid fire! Trrr. Rapid fire. Mä salalähestyn sitä. Mä saatu soihtuja. Salalähestyn. On, se on siinä... Tin. Arkus, mikä meillä on pihalla tai siinä, niin. Missä arkussa? Ai täällä on kolme soihtua, mä otan ne. Mä laitoin ne siihen äsken, kun mä en mehkä kaivaa ne. No ei tätä voi voittaa, jos ei siin jousta itsellään. Mulla on jousi, haluutsä? Haluutsä mun stringit? Tää on hauska, katsotaan alusi on fine. Miks mulla on kaksi iron hakkaa? Oi. Miks mulla on kaksi iron miakkaa? Mikä on tovikin jo? No et sä kuulu. Sä oot ihan täynnä arvoa, tuutat pois. Mä kuolen ja just, en mä pääse. Ei, nyt se rupes apua mua!
missä se on? No mä menen kaivamaan, moikka! Moikka! Mä olen jo kaivamassa. Ollut jo hetken. Hitto! Se huomasi minut! Putittaa! Zombi, pitää hakee miakka, mulla loppuu tää miakka ihan justiin saa. Mä annoin teille miakkai. Joo, minä tiedän. Oing, oing. Oink. Täällä on yksi kivinen miekka. Hei! Toi zombi tuli tuolta luolasta mun perässä. You are too genius. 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 Miks tän pitää olla vedessä? Genius. Hei, nyt se sytytti mut, ei. Tänne. No. Tänne. Tuolla on kukaan on vatteriluola. Se ei täällä ole kettää. Vatteriluola on ihan ylätty. Sheep. Sheep. Ironia. Alusia. Mä oon tappaa se. Mä tuun auttaa, mennään molemmat, niin sit toinen pääsee varmaan sit. No mut oota, kun mä kerään elämää aluks. Hyökätäänkö yhteisvoimin? Joo. Se on ovella, kun se on keksinyt. Ai! Sä... Noniin, mä tuun nyt täältä. Noniin. Se aluu mut. Hakkaa se, mä kuolin ja just. Yes. Olit sit mun XP. Lovan. Me ollaan molemmat ihan täynnä nuolia. Mut tosiaan, niin... Meiks mä hakee meiltä ruokaa vaikka sitten? No mene vaan! Senkin siili allu. Mä menen. Kaivaa! Kaikki on kaivamassa, paitsi minä menen hakee ruokaa. Dinki dinki all! Yes. Dinki dinki koal! Hei Iku ei mitään. Ajattelin vaan, että voisko karttoja tehdä. Voi. Mitäs on kompassi, mitäs on täikäks redstonea? Tyhjän kartankin voi tehdä. Tulee yö. Au! Ai tulee yö. Rippari! Mun pitää vaihtaa mun valoisuus. Miks? Ku mulla tunnelmallisella, niin mä en näe yhtään mitään luolas. Mulla on muistaakseni se kirkkaimmalla. Nyt mulla on kirkkaimmalla. Se auttaa kaivamisessa ihmeellisen paljon. Mm. Ei moi, kukas täällä? Moi, mä otan aivan tosta. Jees. Koaliaa. Oh no, torchit loppu. Täytyy tehdä lisää. Täällä onkin koalia kivasti. Au. Mitä? Nyt. Tippusin. Au. Pikkuisen vain meni ja... Mulla on 4 rautamalmia. Oi hienoo. Ai. Kuoliaa. Ai ai ai, jalat. Skeleton. Jos menee nyt. Oho, en halua pudota tonne. Ik. Skeleton. Apua. Skeleton. Kuulostaa niin pelokkaalta. Ik. Apua. Skeleton. What the fuck? Apua. What the fuck? Oh my god, there is a dog. What the fuck? Mis mä tippusin tuolta ylhäältä? No on, mulla on jousi. On okay. Mullakin jousi, mutta mulla ei oo yhtään arro... Arro... Moi, eks tuo? Lampaista ei saa lihaa. Kukaan ei tykkää lampaan lihasta. No täällä on vain lampaita. Olisiko lampaan lihaa kivaa? Lampaista ei taida saada lihaa. Ei saakaan. Niin just sitä sun sanoisi, Allu. Mä löysin... Tuolla on zombi. Ylätön kaivoksen. Jee! Mennään hiljaa täältä toista kautta, kun tullaan. Emeralds!
Ut, löysitkö? Joo. Mitä sä oot? Abandoned mineshaft. Toisin Otu. Sanoen hylätty kaivos. Niin mä tiedän, mut missä sinä olva? No, mulla ainakin näyttää, että mä olen 1000 metrin päässä. Tai block. Et ei mitään. Ai hito! Otetaan vähän. Miks mun vastaäppäimet ei toimi kunnolla? Tai muutkaan. Hulu. Otetaan vähän kaivosvaunuraiteita. Hienoa kun muistaa sanat. Joo. Jos mä sain vihdoinkin jo arrow. Laama! Hui kamala! Laama. Laama! On eläin! No, ei ole. Mikä se sit on? Kivi, laji. On puhelin. What? Laama agility. Puhelin. Laama agility. Mennään lumivuorten yli. Lehmiä! Sinä olet lehmä. Joo. Tantantan. Oh. Fuck. Spetelin. They saw me. Ai. They saw me. He sahasivat minua. Oto lalhalla on zombi. Ja skeleton. Hei, mut tää oli kaikista helpoin tapa päästä kotiin takaisin. Niin onki. Niin. Sitä mä just mietinkin, että jos eksyy kaivoksessa, niin sitten täytyy vaan tappaa itseäsi. Tai hakat... Tahaha, zombi oli idiootti! Mitäköhän ihmettä mä yritän ees tehdä näin? No niin, nyt toi zombi näki mut! Tapetaan se! Dai! Pelottavaa! Säkin muutit. Mä lähden toiseen suuntaan. Ja tuolla on creeperi. Ja lampaita ja lehtiä. Ja paljon kokoalikua. Diamonds! Onko? Yes. Nyt jo silleen, että... Yksi diamond. Mahtava yksi diamond. Oho! Joku skeleton taisi huomata mut. Kun menen nuolen. Oh no, tuossa se on! Ja heti kun menen lähemmäs huomaan, että se on kultaa. No se kuoli, yes! Disappoint. Mulla on yksi nuoli. Löysitkö sinä voita? Ah! Toinen skeleton! Haluaisin varasta creeperiä. Ennu varo! Kuole! Haluan tämän possun. Haluuks joku voita? Minä haluan tasty butter. Butter. Hakataan tuo creeperi tossa. Butter. Minulla creeperit hymyilee. No hieno texture pack sinulla kyllä. No niin on. Entä sitten? Ihan omaa tekemää. Niin on. Entä sitten? Haittaa se sitten. Hornan paskapäkkikin on pian valmis. Aista! Yes. Ui. Mihin se zombi meni? Hora. Lepois! No! Hello, on jo 16 raakaa pihviä ja 14 nahkaa. Yeah! Ja bus sojottaa otas... Kuus nuolta. Mitä? Puro arvo, mitä mä löysin. No? Mä löysin... Mä löysin sulle melon seeds. Yes! Wow! Nyt mä saan tehty penis. Fuck you, skeleton! Fuck you, creepa! Pitäisikö mun sanoa joku teidän nimi ja sensurointiääni kuuluisi edes kerran tässä jaksossa? Ei. Ei. Sensurointiäänet ovat tyhmiä, pupu voi laittaa sen muuten vaan. Tässä kuulemme sensurointiäänen. Mulla on täkki tiiliä. Roit! Mun nahkatakki hajoo ihan just. No, oh, no. Ei sun nahkatakki. Ja mä tapoin taas skeletonin. Oi ei nahkatakki. Joo. Nahkatakki. Ja mä vaan hakkaan tän lehmiin ja creepereit ja skeletonei. Selvä. Ja näköjään zombeja. Okei. Okay. Mä siirrän meidän ulkochestin sisälle. Au. Taasko? Hello. Niitä oli kaks. Jee, harmaata villaa. Harmaasta lampaasta. Kiinnosti.
Täällä onkin paljon emeraldeja. Kappas. Hienoa kun on rapikko. Hetkonen, mitä tästä voi tehdä? Hyvyylevä kipper. Sokeriruokasta voi tehdä sokeria. Hienoa. Voiko sitä tehdä mitään ja sokeris voi tehdä kaakkuja. Sokeriruokasta voi tehdä paperia, kun sä pistät kolme sivua. Tai ne. Ja täällä on paljon. Mä teen työkalut sestiin. Teepä ihmeessä. Minä seiskailen. No niin, tätä paperia mä just niinku yritin näin. Lisää emeraldeja. Niinku nimittäin niitä karttoja varten tai silleen. Kappas, mulla on jousi, missä on vain vähän energiaa jäljellä. Sä sait se varmaan skeletonilta. Ja siis mulla on 4 nuolta. Mulla on 5. Jostain syys 2 iron miakkaa. Redstone. Mitä te erittele niin iron miakkaa? Mä annoin sun arvon. Tuu hakemaan. Häh? Tuu hakemaan, mulla on 2. Mulla ei oo annettu iron miakkaa kyllä. Explore. Ei mullakaan, mulla on 2 kivimiakkaa vaan. Mistäköhän mä kyllä mä ne heitin teille. Apuaskele. No mun on ehkä hajonnut sitä, en mä tiedä. Jaa. Jaa. Noin se kuoli. Onkos toi musta lammas vai tumman harmaa? Ja tossa on valkoinen lammas ja skeleton. Nyt tungeta tavaraa tähän vaan. On oho. Spider. Mä otan noi paistit takas. No niin. Hieno ääni kyllä. Kiitos. Valkoinen lammas. Zombie. Chesti. Zombie. Nyt pitää mennä ulos. Nyt pitää mennä äkki ulos. Putti hiirillä. Shit. Oo, Spider Joe käy. Spider Spawner. Yes. Just joo, ja nyt mä tapoin sen spiderin ja sitten toi skeleton oli maan sisällä ja mä tapoin senkin. Täällä on gay-spidereita. Mulla on ruskeita villaa, jee! Sestii!